Dödisrapit täällä morjen jatkettää Raiderin tomppaa ja viime kerralla se meidän pelastuslentokone meni paskaksi ja sit se pilotti jäi kuitenkin ainakin toinen niistä jäi henkiin ja sitä meidän ainakin pitäisi etsiä nyt, mutta nyt ollaankin täällä Ancient Tompissa vai mikä helvetti tää nyt olikaan, mutta täällä ollaan ja tämä on joku vapaaehtoinen paikka. Okei. Joku vapaaehtoinen paikka, joka varmaan sisältää jonkun asteisiin puzzleja. Aha, mikäs helvetti. Niin, katsotaan mikä täällä on homman nimi, et onko meillä tarpeeksi välineitä tämän paikan hoitamiseen ensinnäkin. Ja sitten, että kuinka hanurista tää on. Okei, tuolta ainakin tuulee ihan reilusti. Okei, tää on jännä, täällä on näitä vibuja tosi paljon. Ja tää sulkeekin vaan vissi ton ikkuna kiinni. Jos tota niin toi vaikuttaa. Sitten. Okei, nyt sä oikeastaan. No mitäs tästä tapahtuu? Tää ainakin. Okei, no nyt ainakin tajusin jo about mitäs tapahtuu. Ja nyt mennään pistää tää kiinni. Hitto, kun tää menee vaan nopeasti takas auki, tai ihan hirveästi vaikuta. Laitetaan verhot kiinni. Ja sitten mennään nopeasti nostamaan tää. Ja... nyt tästä ois ehkä voinut hypätä tonne. Mutta se on liian myöhäistä nytte. Saanko tätä nostettu yhtään korkeammalle? Okei, se menee koko ajan vituiksi. No on sitten, mutta kun lähdetään ihmettelemään. No niin, siinä kestikin pitempään kuin mä luulin. Piti vähän kikkailla kohilleen noin. Piti saada toi tuuli osumaan just oikein se aikaa tohon levyyn, minkä päällä me oltiin ja muutenkin. No ei ollut mikään. Mikä kaikkein helpoa, mutta expaa tuli siitä ja... Ja... Näköjään tää olikin sit niinku täsi, että tässä on näköjään yksi tämmönen puzzle ja sit nää vissiin loppuu. Ainakin tässä alkupuolella, vain olla, että loppupuolella on ihan helvetin paljon pidempi, mutta... Katsotaan, mitä täältä saadaan. Tarviiko me rämpöttää? Ei näköjään. Täällä on vissiin taas ihan... Ihan samat gespit oli tälläkin kertaa. Ihan sama määrä kultaa taas täällä. Saatiin näköjään leveli tosta, tuli niin paljon expaa. Okei, handgun parat. No niin, on ihan kiva. Kiva bonus, joten kyllä tänne kannatti tulla. Sitten ei muuta kuin lähettää pois täältä. Tää oli ihan jees. Jännä, että tää tuuleinen helvetistä täällä sisällä. Mutta se on kyllä vissiin tuo kallios niin kova. Rööri, et sieltä se helposti tulee. Iskettääs leveli. Katsotaan, mitä meillä on nyt tarjolla, koska nyt meillä on nää seuraavat levelit tää. Tai sit kun saati tää... mikä toi on? Tier 2 auki. Katsotaanpa. Your increased strength allows you to carry the maximum amount of ammunition. Eliminate your enemies with finest and greater rewards. Tarkoittaa mitä? Mä veikkaan, että se on varmaan tämän finishing moves and stealth kills. Okei. No, joka tapauksessa jotain bonus tosta tullaan saamaan. Vaikka nyt ihan joka ikistä vedetteiskään stiltissä. Katsotaanpa sitten. Katsotaan, saadaan me tehdä mitään upgradeja. Tää tarvii 350. Entäs tähän käsipyssyyn? Increase damage. Joo, se on hyvä. Noin. Näillä mennään. Sitten ei muuta kun lähdetään pois täältä. Ja lähdetään sitä sen lentokoneen pilottia kohti. Ja se olikin vissiin ihan semilähettyviltä tässä nyt. Mä nyt vettiin pien kiertoreitti. No niin, sit ollaan ulkoon. Turhaa näyttää, että mä kävelen tuolta monetta kertaa ulos. Ja sitten ei muuta kuin lähdetään tonne kikkailemaan, näkään päästään leikkimään tämän narun kanssa ennen mänkin.
Me varmaan löydettiin aika paljon tätä narua, koska sitten riittää tälle näin miehekkään paljon näihin pusleihin. Tonne olisi varsin voinut... Mitähän kautta me Oi, kappas vaan. Nyt taas seisoin vaan ton päällä ja huomasin sen. Okei, no siitä ei tapahtunut mitään. Meidän pitää vissiin... Itse asiassa, mihinkäs meidän pitäis mennäkään tähän? Tässä me vissiin vaan voidaan kylmästä hypätä tonne. Joo, ei sattunut. Sieltä tää salvake... Oi, rifleparti, hyvä hyvä. Hyvä, että näet kaikki pystyy päivittämään. Vaikka jouskari onkin mun suosikki. Se saatiin sytytettyä. Ja nyt meidän reitti menee varmaan tonne. Mennään ihan... Mennään sen mukaan vaan, mihin nyt satutaan menemään. Et jos tota niin tonne jää nyt jotain, niin... Sitten jää. Noin, sinne päästiin ylös. Tää on pikkus raini. Ah, siinä on kirja. Joo, hyvä. Expaa. Ja totta noin. Noin, siellähän se onkin jo. Noin. Ei ollutkaan paha. Paha rasti. Joten... Sitten voi hivetä tonne, katsotaan, onko se heppu enää hengissä. Ui vittu, ei mitään. Tässä... Tota niin, katsotaan nyt, kuinka kusas me ollaan. Nyt mennään erittäin lujaa. Ei, helvetti. Me ei me enää kusas olla, vaikka toi irtoiski, ei mitään. Ollaan sittenkin... Oh! Noin, ei noin, täydellistä. Ei käynyt mitään. Niin se vissiin nyt repäs sen narun kokonaan irti, kun se toinen pääty lähti. Niin siinä määrin... Sitten kyllä ihan ymmärrettävät me tiputtiin alas. Katoin ekaan, ettei siinä mitään hätää, vaikka se toinen päätyy irtoa. Kapteeni Jessoppi. Ei kai näyttänyt sitä. Itseasiassa kokeillaanpa nyt, kun tässä on nyt molemmilla puolilla puoruttiin tämmöinen. Tapahtuuko tästä jotain, jos nämä molemmat sytyttää? Koska äsken, tai silloin aikaisemmin, niitä oli vain yksi. Ja ei tässä näkään tapaa yhtään mitään. Ehkä se on vaan kivaa, että ne voi sytyttää. Ja lähdetään katsomaan, että onko ne hiput vienyt nyt sen kapteisen, mikä nyt se olikaan se lentäjämies. Termejä on niin monta, mitä voi käyttää siitä. Ja luutit täältä, okei, tätä ei voi sytyttää. Okei, toi onkin vaan katos. Mä luulen, että voiko sinne mennä. Hey Lara, Rob told us about the plane. Kyllä näin on. Gotta be another way off this rock, right? I hope so. Toivottavasti. Any sign of Sam? We tracked her to some old Japanese palace. I don't like the sound of that. Hey, don't worry, she's probably just, sightseeing. You're a terrible liar, Alex. Joo. You have to be careful in there. Good luck. Kyllä. Huolestuttaa, että mikähän heppus oli olevina, joka silloin se Samin siinä alus löysi ja pelasti. Kun kivasti sä ainakin hävisit sen Samin kanssa, että nythän vissiin on niin kuin jollekin japanilaiselle temppelille asti seurannut, mut ei ne tiedä, että onko se tietenkään siellä. Joo, se on varmaan kattois maisemia. Varmaan tällä. Tällainen tilanne, kun on päällä, niin en kyllä usko, että ihan hirveästi ollaan kattomassa maisemia. Okei, tää vie vaan tähän samaan kohtaan. Tei muuta kuin lootit talteen. Ja mitähän täällä on? Toivon, että tulee lisää jätkiä, niin että mä tykkään tämän pelin kombatista. On kiva ampua jouskareilla. Okei. Joo, no mulla ei ole mitään muuta väliä kuin se, että tätä saa salvakee. Tullaan tänne. Raunioille sille, että voi vittu, että on muuten vanhat rauniot. Ja hakataan kaikki jutut paskaksi ja päivitään meidän käsiaseita ja jotain machine gunia ja kaikkea muuta niin kuin nykyaikaisempaa. Okei, nyt hirveen uusi on vissiin mitkään, mitä me täältä ollaan löydetty. Tää näyttää ihan samalta kuin se paikka, missä me oltiin jakson alussa. Okei, kuinkas kuollut se on? Juu, elikkäs. Okei, sekin kapteeni on sit paskaana. Tää on hirveen monta kapteeni. Kuka helvetti tää on? Saanko mä ampua sut? Aha, siinä olikin... Ukko. Mitä? Mitä helvettiä nyt?
Okei, okay, mitä samurai tänne nyt tuli? Tää eskaloituu vähän enemmän kuin mä luulin. No se ilkeä ukko kuoli siihen. Mutta nyt kiinnostaa, että ketä on nää samurait? Okei, okay, mitä nyt näyttää tosi hyvältä. Tää on vissi vähän enemmänkin jätkiä tapettu. Ja me ollaan taas katossa kiinni. Okei, mikä helvetti toi on. Sen mielenkiintoinen ääni kuuluu ainakin tullut pihalta. Okei, no ei sit tullut kuin joku mini-aivotärähys. Ja ehkä joku paikka murtu. Ja täällä varmaan oksettaa ihan supervillisti lisää. Tää varmaan kyllä ihan kammo. Okei. Ja kapteeni on ihan paskana. No se radio on vissi ehkä puoliksi ehjää. Okei, mikä mörkö sieltä tulee? Meillä on vissiin mitään muuta vaihtoehtoa kuin mennä kattoo. Ei me totakaan voida ottaa. Mennään kattoo, että mikä... Okei, mikä helvetti. Eiku, tuo menee nyt... En mä tiedä yhtä. Näkyy se mun iso samurai-heppu, mutta on siinä jännä tietää, että ketä ne on tai mitä. Mitä täällä oikein tapahtuu? Okei. Onko toi niinku ihminen vai mikä? Koska toi on tosi iso kaveri. Et mä nyt en tiedä yhtään mitä täällä tapahtuu, mut sehän tässä hauskaa onkin. Ei oo avistustakaan mitä se tapahtuu. Mä luulen, että se oli ihan easy homma, että pelastetaan se toinen niistä lenteistä, mut tää ei todellakaan ole helppo homma. Okei, mihin me nyt jouduttiin? Ilmeisesti ulos ainakin tosta äskeisestä paikasta, mut ei tää käy hirveen hyvältä vaikuta. Tää tuulee ihan hillittävästi. Mikä tää kiiltävä juttu on? Okei, kutiboksi. Ah, meillä onkin jo ase ladattu. Katoin, ettei ois ollu. Joo. Täällä on vissiin niinkun... Sodan ajasta asti jengiä. Mut miten ne on niinkun vieläkin... Ei niin pitäis enää näkyy niinku mitään noit... Että pitäis olla kaikkien vissiin luurankoja. Jos ne on niinku tosi monta, 10 tai 100... En varmaan 100 vuotta, mut siis... Tosi kauan aikaa ollut täällä. Näit ruumiit on ihan pitkin poikin. Mitä haulikko? Katsotaan. Oh, täydellistä. Mikä guardian? Onko se niitä isoja kavereita? Ei mitään, jos mennään sitten mua ettei, niin täällä mä oon. Mennään siellä. Tälleen kaikessa. Mä voitais vissi tappaa nyt hiiriä, kun mä en näe mikä pointti siinä on. Ei tapita turhaa. Ja herätä huomioon noita tyypeillä, jos me ruvetaan ampua haulikolla hiiriä täällä. Tai rottii kumpii ne onkaan. Okei, nyt ollaan vissiin taas vähän huonossa kondiksessa. Terveisin Tom Briderin. Nyt ei ehkä pitäisi innostua liikaa, ne jätkät jahtaa meitä ja... En tiedä mitä se oikein pitäisi tehdä nyt. Älä puhu ääneen, sä oot yksin. Me kuollaan. Me katsotaan mitä tapahtuu. Joo. Tästä mulla pitäis kuolla tosta hajusta. Ainakin sen kruunun vois ottaa sieltä läpällä. En tiedä, tapahtuuko sit kyllä mitään niinkun fiksua. Okei. On se hienoa olla... Niinkun en mä oikein tiedä. Pitäisikö tästä niinkun ajatella, että jes, löydettiin tämmöinen muinainen systeemi. VS se, että tuolla on jotain... Samurai-jättiläisiä ja... Pahiksiin aseitten kanssa. Mä en tiedä, kumpi tässä on nyt niinku parempi juttu. En mä tiedä. Ilmeisesti tää on tämmönen... Toi aurinkokuningatar. Niin sen hauta ja täällä on tota niin... Kuvia siitä täällä seinillä. Jännä, että sen hauta on täynnä sen omia kuvia. Niin no joo, miksei periaatteessa.
Okei. Okay. This is an ascension ritual. Juu, selkeä. Täh. Voi helvetti. Morjesta vaan pojat. Saako ampua? Kas niin! Ui vittu, siinä olikin jätkä vieressä! Paketti hiiva, joo. Nyt lähti. Kokeillaan sitä taulikkoa, kun me tää saatiin. Ui vittu! Tää toimii ihan hyvin. Kokeillaan tätä. Ui vittu! Tää on ollut hyvä. Mut tää on. Heettiin tot vähän tot paskaa niitten naamalle ja sit vaan läimittää haulikoon ne kaikki. No niin, ammu vaan. Ui mitä vittu, se jää henki! No niin, nyt et ainakaan jäänyt. Näytäis kuolla kaikki. On tää kombatti kyllä siistiä, mut kumma, että mä painoin väärää nappia, kun mä kokeilin ekan kerran tot tätä tätä tavaran heittämistä, kun mä muistin, että se oli jotenkin eka B-tä ja sit A-tä, mut sit mä rupesinkin hyppimään. Kun se onkin B-tä ja Y-tä. Okei, no täällä me nyt vissiin kikkailla enempää. Tää katsotaan vielä, että olisiko täällä ollut mitään collectiblei. Mitä? Mikä vittu? Aha. Mikä sieltä tulee? En tiedä. Voidaanko me mennä pois? Hei! Mitäs tää tekee? Tuotuuks toi portti? Oh yes! Okei, se oli kello. Näköjään. Ainakin sen kuulonen se oli. No niin, eikä siinä. Okei, ne on vissiin pahiksi. Okei. Okay. Ai joo, ei kuulu mulle. Mä oon valikos. Mulle ei saa huutaa. Ilmeisesti jotain siellä tapahtuu. Katsotaan, haulikko upgradee. Niitä varmaan tarvitaan ihan niinku runsaasti. Okei, okay, me ei yritä vielä mihinkään. Joten ei sitten vielä niitä. No ainakin tää varmaan menee paskaks, kun ei me. Okei, haulikko hoitaa... No niin, ohon mentiin vahingossa tuohon. Haulikko hoitaa näkää tommoset kevyet esteet, jota ei sytytetä. Niin tolleen. Ihan perinteisesti. Okei, no tätä kautta me nyt sit vissiin mennäkään. Tää nyt meidän on vissiin pakko. Juu. Taas ihan niinku... Valitse turvallinen vaihtoehto. Tää on tosi turvallinen. Juu. Mistä täällä tuulee näin helvetin paljon? Oho, no niin. Sieltä tulee kakkosnelosta niskaa vähän enemmänkin. Joo, varmasti vaan. Mä olisin ehkä toisinpäin, mä en uskaltais vaan olla noin päin. mä olisin tiputtautunut vaan sen verran, jos pelottanut. Hei, et vittu romaa. Ei helvetti. Eihin painaa. Nopeasti vaan ylös. Ilmeisesti se ei sen kauempaa kestänytkään kuin nopeasti. Aha, joo, morjes vaan. Heitettiin suoraan tänne kombattiin. Aivan, meillä on tääkin. Kuoliko yhdestä? Ei. Vittu, nää on huonoja kombattissa nää jätkät. Ainakin noin kilpijätkät ei niinku... Ne on niinku olevinaan tosi kovia, mutta ei ne maha niinku yhtään mitään. Aha, mihin sä ammut? Tai nyt itseasiassa mihin vittu mä ammun, mä asun niin monta kertaa ohi. Osuin ohi, just niin. Okei, toi oli varmaan combat finisher juttu, mistä sai bonusekspaa. Mä mietin, että saakohan headshotista. Niinku esimerkiksi tolla jouskarilla. Täytyy kokeilla, niin me ei oo päästy sen perkin jälkeen ampumaan jouskarilla, koska tää on nyt ollut vähän lähitaistelu. Tässäkin mulla äsken oli jouskari valittu, ne otan mä sen nytkin tähän. Mutta minusta vähän tuntuu, että sitä ei pääse käyttämään välttämättä. Noin, ylös vaan. Olisiko täällä mitään? Ei, oliks tuo jotain? Ei, se ei ollut mitään ihmeellistä. No tossa on ainakin. Katsotaan ensin, että onko täällä mitään kerättävää. Jännästi, että on kyllä näitä aseitten kuteja vähän joka puolella. Kai nää pahikset on vaan sit levittänyt niitä tänne. Tai sit nää on niiltä niinkun toisen maailmansodan
aikasi kuteita. Okei, se totta. Joo. Avataan sitten vielä tääkin, katsotaan mitä tapahtuu. Mä en oo ihan varma mitäs pitää tehdä, mutta ainakin tot pystyy heiluttamaan kelloa, mikä tossa on. No nyt nämä molemmat on auki. Ja nyt jos vetäis tää tänne. Niin sitten pitäis pamauttaa tohon ihan vitusti. Ja nyt sit pitäis ehkä tapahtuu jotain. Okei, kokeillaan uudelleen. Hei, eiks meillä on naru? Eikö no niin? Sit ei vaan pystynyt vetä se. Mitä meidän pitää tehdä? Ainakin tuo kello heiluu nyt ihan hillittävästi, mut... Mä en ihan oo varma, että mitä täällä tapahtuu. Okei, näitä ei saa auki. Voidaanko me tuhota tällä jotain? Jos voidaan, niin mitä? Hei, eikö me voidaan tuhota tuo tolppa? Katsotaan mihin tää nyt... Okei, se vie pelkästään tohon suuntaan. Osuuko tää nyt tohon tolppaan? Osuu. Joo. Noni. Eli kyllä mulla oli oikea idea, mutta mä toteutin sen liian nopeasti. Nyt laitetaan tää kiinni. Nää on paljon parempia nää ikkunat täällä, kuin mitä ne oli siellä toisessa... Siellä... Tumbissa, missä me oltiin siellä jakson alussa, kun... Siellähän ne meni koko ajan... Tai aukesi itestään nää... Ikkunat. Tää on parempaa tekoa täällä. Ja nyt... Toi tolppa hajoaa. Mitä? Tulis tänne jätkiin? Vittu, tuli näköjään. No, niin, nyt yritetään jouskari. Ei, tää ei ole hyvä idea. Ei otakaan jouskari. Mitä mitkä armorit teillä on päällä? Vittu, jätkä ei kuole haulikkoa mitenkään. Hei, hei, en mä halua tää. Pois, pois. Ei ollut tarkoitus. Kokeillaan, voinko meittää hiekkaa täälläkin. Voi näköjään. Kuole paska. Mun pitäis lataa ase, mut mä en pysty tällä hetkellä. Okei, no se viimeisteltiin siihen. Hyh! Ai, kuole! Oi, mitä helvettiä, sieltä tuli vielä. No niin, nyt 1v1 Oskari. Killer headshot. Okei, no sit vissiin tuli bonus. Joo, kyllä mä nyt ymmärsin sen jo. Tälleen, kiitos jälkikäteen vinkistä. Oha! Nyt niitä alkaa näkään löytämään ihan näitä vihollisiltakin näitä osia. Ihan superi ees. Ja nytten toi on auki, tää on kiinni. Joten no, ladataan tää haulikko. Meillä on aika helvetistä kuteja. Meillä oli aikaisemmin vissiin 6, mutta se oli vissiin silloin, kun meillä oli vielä löydetty kuteja tähän. Onneksi me on ladattu nyt niitä kuti-upgradeja, niin... Riittää haulikossakin kuteja. Melkein 30. Et katsotaan vielä läpällä. Noin. Sinne meni. Joo, nyt Lara neuvoo tän meille jälkikäteen, kun mä tajusin sen jo. Oi vittu, mitä nyt kävi? Mä katsoin, että toi koko levy olisi mennyt meidän läpi. Mä olisin alkanut huutamaan. Okei, moro jätkä. Meikä taitaa lähteä kans messissä. Miks tää syttyy palaamaan? Ei kun joo, tos onkin tommoin soittu. Mene. Ah, jes. Aha, tynnyri morjesta vaan. Noin, mene. Ui, helvetti. Hyppäsin vissiin ilmasta. Ei, mitä täällä tapahtuu? Jo koko käytävä lähti lentoon. Tää ei vissi ihan mene niinkun elokuvis. Ja tonne. Eikä tää sorru. Ei ainakaan vielä. No nyt sortu. No nyt tääkin sortu. No. Eihän siihen. Me ollaan ihan turvokuses tää. Nyt on niin paljon toimintaa, että FPS-säkään mä enää mitään. Ei ainakaan sattunut tää tippuminen. Siis niinkun... Neljäs tipahtamiin putkeen. Kolme ensimmäistä oli puun päälle. Neljäs oli tänne veteen. Huhhuh. Oli kyllä siisti kohta. En vieläkään yhtään selviä, mitä noin samuraita on. Mut eiköhän se tästä selviä. Hyvin me pärjättiin. Hello?
Sam näköjään. Ei sen näkään kuollu on vielä. Vielä. Is the rest of the crew with you? No, I just managed to steal this radio off a guard. A guard? Okay. I've been kidnapped. Joo, sen mä tajusin kyllä. I don't know. Some old Japanese palette. No niin. A fire ritual. Ai, elikkä ne uhraa Samin vissiin sille kuningattarelle. Sam? Jännä, että se on kidnappattu, mutta siis se on onnistunut pöllimään radiopuhelimeen. Se uhrataan jumalille. Tämä saattaa olla brutaalia. Yritetään soittaa vielä ulos täältä, niin lopetellaan tämän jakson sit siihen. Joo. Elikkä se meidän muu porukka olikin just menossa vissiin sinne. Sinne japanilaisille palatsille, minne tuota Samia vietiin. Ja nyt meillä on tarpeeksi pisteitä. En mä tiedä. Stormguard and the sounds they made almost inhuman. Shit, just listen to yourself, Lara. You sound like Dad. It's like they're the remnants of some lost civilization. Ah, Lisa, Lama. No, I really sound like Dad. All I know is they killed those men, and I have a feeling they wouldn't hesitate to kill me too. Näin on. Nyt loppu tarina. No niin, elikkä Sam on kidnappattu, se meinaa tauhrata jumalille. Ihan peruspäivä. Joo, ensi kerralla lähdetään sinne temppelille, missä ikinä lieneekään. Ja siihen asti, samoriens!